Missä teillä on työterveys? No meillä on lahtelaisella yksityisellä lääkäriasemalla. Jaa, no ootko ollut tyytyväinen palveluun? Kyllä, mä oon hyvin tyytyväinen ollut. Enhän mä oikeastaan terveyskeskuksen palveluilta käytäkään, kun kaikki terveystarkastukset ja sairaanhoitopalvelut ja kaikki onnistuu siellä työterveydessä. Joo, no onko teillä chattilääkäri? No, olisi semmoinen mahdollisuus, mutta en ole vielä kokeillut sitä, että siihenkin olisi mahdollisuus. Kyllä se on nykyaikaa. Joo, meillä nimittäin on ollut ja mä oon kyllä tykännyt siitä tosi paljon.